3 miestä. Suomen Pertti Juhola, jolla on punaiset raidat tuossa musta-valkoviiruisessa paidassaan. Hänen lisäkseen siellä sitten ovat Saksan liittotasavallan Bert Nieder ja Herbert Fock. Nämä 3 miestä tulevat jakamaan oikeutta maailmanmestaruuskilpailujen vuonna 1983 viimeisessä ottelussa pelissä numero 40. Jossa vastakkain ovat juuri jäälle saapuva Neuvostoliitto, joka tänään pelaa tuossa tutuissa punaisessa peliasussaan, ja Kanada. Nämä 2 maata, jotka ovat maailmanmestaruuskilpailujen historiana kaikista menestyksekkäimmät maat. Kanadahan on pystynyt 19 kertaa kirjauttamaan nimensä maailmanmestariksi, kun kansainvälinen jääkiekkoliitto joitakin aikoja takaperin hyväksyi 1920 vuoden kilpailut virallisiksi maailmanmestaruuskilpailuiksi. Neuvostoliitto on tullut näihin ympäröihin huomattavasti myöhemmin mukaan, mutta senkin tilille on ehtinyt jo karttua 18 maailmanmestaruutta, ja jos se tänään kruunataan maailmanmestariksi, niin näillä kummallakin maalla on sitten yhtä monta titteliä. Ja pelin henki on selvä, kun Tsekkoslovakia päivän ensimmäisessä ottelussa voitti Ruotsin 3 maalilla 4-1. Riittää Neuvostoliitolle tässä ottelussa voitto tuomaan maailmanmestaruuden. Mutta jos ottelu Neuvostoliitto-Kanada päättyy tasapeliin, on maailmanmestarin nimi tänä vuonna Tsekkoslovakia. Siinä tapauksessa Neuvostoliitto jää hopealle ja Kanada ottaa pronssia. Jos Kanada voittaa tämän ottelun, ja tässähän teillä onkin tuo lähtötilanne edessänne, jos Kanada voittaa nyt alkavan ottelun, niin Tsekkoslovakia on maailmanmestari, Kanada ottaa hopeaa ja Neuvostoliitto jätetään pronssille. Ruotsi on varmistanut jo 4. sijansa vuoden 1983 maailmanmestaruuskilpailuissa. Ja jos joukossa siellä katselijoiden ryhmässä on mukana sellaisia seuraajia, jotka eivät päivän ensimmäistä suoraa lähetystä ottelusta Ruotsi-Tsekkoslovakia seuranneet, niin käydäänpä vielä kerran samanaikaisesti, kun huumaavien suosionosoitusten saattelemana tulee kanadalaisjoukkue tänne jäälle läpi sijat 5-8. Saksan liittotasavalta sijoittui maailmanmestaruuskilpailuissa 5. ja valtasi tällä tavoin myöskin itselleen Canada Cup-paikan. Pisteitä liittotasavallalle kertyi 9. 6. oli Saksan demokraattinen tasavalta 6 pisteellä. Suomi sijoittui sitten 7. ja Italia oli 8. Yleisöä on täällä Olympiahalli täynnä. Se merkitsee 10 500 katselijaa. Myöskin tuo päivän ensimmäinen ottelu oli ilmoitettu loppuun myydyksi, mutta ei se sitä ainakaan paikallaolijoiden määrän suhteen ollut. Sanoisin, että täällä oli ehkä tuollainen loppujen lopuksi sitten tuollainen 7-8 tuhatta katselijaa seuraamassa tuota päivän ensimmäistä ottelua. Mutta nyt istumapaikat näyttävät olevan täynnä ja kamppailu on alkamassa. Suomalaisvärejäkin tuolta jäältä löytyy. Pertti Juhola on saanut vastuunalaisen tehtävän toimia pääoikeuden jakajana tässä kamppailussa. Ja niin kuin tuossa jo päivän ensimmäisessä ottelussa kerroin, Lasse Vanhanen on ollut täällä linjatuomarina 14 ottelussa 16 mahdollisesta. Ja
heti tässä ensimmäisessä vaihdossa teillä. Hyvä kotikatsomo, on mahdollisuus nähdä myöskin tämän vuoden kisojen All Stars-miehistö, jonka muodostavat Neuvostoliiton maalivahti Vladislav Tretiak, Neuvostoliiton puolustajat Vyacheslav Fetisov, peli numero 2, Aleksei Kasatonov, peli numero 7, ja hyökkäysketju Vladimir Krutov 9, Igor Larionov 11 ja Sergei Makarov 24. Daryl Sittler oli siinä kanadalaisista aloittamassa. Neuvostoliitto voitti tuon aloituksen ja sieltä tulee Makarov heti läpi. Rick Walmsley kuitenkin torjuu. Hartsberg nostaa Daryl Sittlerille. Sittler saa kiekon, antaa sinne maalin edustalle, mutta neuvostoliittolaispuolustus on tarkkana. Vauhtia tässä on heti alkuhetkestä lähtien melkoisesti. Juhola seurasi tarkkaavaisesti tuossa aivan lähellä ja hän näki, että kiekko oli pelattavissa. Näin hän ei katkaissut peliä eikä tuostakaan synny pitkää. Ensimmäistä erää on pelattu nyt 52 sekuntia. Varsin pitkä vaihto siis. Kumpikaan joukkue ei ole lennostakaan vaihtanut kenttäpelaajia. Krutov antoi siinä Larionoville. Kanadalaiset yrittävät tavoitella John Andersonia, joka käyttää mailaansa melko reipasotteisesti. Sitten Krutov, Fetisov, Krutov. Krutov edelleen. Nyt sieltä on tullut Helmut Balderis, joka antaa sen taaksepäin puolustajille. Kasatonov siinä oli. Balderis. Myöskin Kanadan joukkue vaihtaa. Marcel Dion. Pervuchin luistelee kiekon perään. Vastassaan hänellä siinä oli Kanadan Bob Gainey. Kapustin. Laukaus. Balderis. Balderis. Ja Kapustinille. Kapustin takaisin Balderikselle. Walmsley tulee ulos maalistaan ja saa survotuksi kiekon tuonne hanskansa alle. 1.52. Ottelua pelattu, numerot 0-0. Kyseessä maailmanmestaruus vuodella 1983. Siellä Paul Reinhardt tiukka ilmeisenä. Calgary Flamesin pelaaja, joka tuli aivan viimeisessä kuljetuksessa Kanadan vahvistukseksi näihin maailmanmestaruuskilpailuihin. Tim Rogers. Mihail Vasiljev. Denis Maruk. Pikov. Mihail Vasiljev siellä maalin edustalla. Hän on saanut Valeri Vasiljevin pelipaidan numeron 6, mutta Mihail Vasiljev, tuo nuorukainen 20-vuotias, joka on nyt toisissa maailmanmestaruuskilpailuissaan, on hyökkääjä pelaaja. Maruk. Reinhardt. Hyvä katko kuitenkin Zubkovilta ja pystyyn sinne Vasiljeville. Vasiljevin laukaus, Walmsley torjuu. Neuvostoliiton avausmaali oli varsin lähellä. Zubkov. Zubkov rauhoittaa tarkoituksellisesti, sillä Neuvostoliiton joukkue vaihtoi tuossa koko ajan. Sitten Sluktov. Fetisov, joukkueensa kapteeni, häneltä kuitenkin huono syöttö. Sitten Skvortsov. Skvortsov kiertää. Skvortsov. Fetisov. Ja sieltä tulee Irek Majevin laukaus. Kasatonov. Dave Taylor, mutta paitsia. Sidler, Anderson ja sitten siellä on Brian Kropp
Siinä kanadalaisten ketju puolustuksessa Engblom, jolla kiekko ja toisena puolustajana Scott Stevens. Neuvostoliitolla ykkösketjunsa jäällä ja siinä tulee Kanadan avaus, maali. Aivan kuin varkaan avautui tuo paikka tuohon maalin edustalle. John Anderson on siellä iloisena. 3.43 pelattu. Kanada on siirtynyt 1-0 johtoon. Anderson sai kuin varkain kiekon tuohon maalin edustalle, syöttäjänä Ryan Propp. Ja näin Kanada johtaa 1-0. Yllätys alku tälle kamppailulle ja se on tämän 10 500 päisen katsomon mieleen. John Anderson ja maalisyötön antoi Brian Propp. John Anderson on Toronto Maple Leafsin miehiä ja näin hänen osakkeensa NHL:ssä jälleen nousevat ylöspäin, kun mies voi kertoa tehneensä maalin ja Neuvostoliittoa vastaan jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailujen loppuottelussa. Krutov ja yrittää vanhanaikaista, Wamsley torjuu, Engblom, Brian Propp vastaan, Babinov. Tällä hetkellä hallissa kumajaa Saipu. Neuvostoliiton kannattajat vaativat omiltaan tasoitusmaalia, mutta tuota Saipu-huutoa sitten yrittää häiritä voimakkaasti kuuluva vihellyskonserttikin. Joka tapauksessa taistelu niin kannattajajoukkojen kuin varsinaisten pelimiestenkin kesken parhaimmillaan. Kapustin, Marshall Dion, Starikov. Hänellä vastassaan Charlie Zimmer. Starikov. Sepelev ei kuitenkaan saanut tuota kiekkoa. Ja näin siinä syntyi paitsio. Gardner, Maruk, Michel Goulet. Siinä kanadalaisten ketju, vastassaan heillä Neuvostoliiton Mihailev. Ja sieltä pääsee tulee laukaisemaan, vetää kuitenkin ohi. Mihailevin lisäksi Neuvostoliiton ketjussa luistelevat Vitkov ja sitten oikeassa laidassa Maltsev. Ja jälleen Maruk jättää siinä hyvin Gouletlle. Goulet antoi sen maalin eteen. Fetisov. Kanada on aloittanut pontevasti tämän ottelun. Se on pysynyt hyvin tässä vauhdissa mukana. Pysyykö loppuun saakka? Se on toinen asia. Vasiljevilta maukas syöttö. Maltseville tämä laukaisi ohi. Vasiljev, Bikov, Hartsberg, Halvord, Vancouver Canucksin miehiä. Sitten Hartsberg. Hän tuli myöskin tuossa jälkilähetyksessä tänne maailmanmestaruuskilpailuihin. Kuuluu kuitenkin Minnesota North miehistön vakiopelurina parhaimpiin kanalaisista. Sitten Reinhardt, Bikov. Ja tuosta tulee paitsio, mutta kanadalaiset eivät ottaneet kiekkoa. Engblom katkaisee. Engblom, Sjöven ja 2 viivaa. 6.06 pelattu vauhdikkaasti. Ja Marshall Dion voi tyydytyksekseen todeta, että hänen joukkueensa johtaa 1-0. Kun John Anderson silloin, kun ensimmäistä erää oli pelattu 3.43, sai maukkaan syötön Brian Proppilta ja yllätti Tretsiakin. Sluktov aloituksessa hän häviää. Reinhardt, Sjöven. Kolmantena miehenä tässä kanadalaisten ketjussa on Dave Taylor. Reinhardt häneltä kuitenkin suoraan Sluktoville. Sluktov. Hän antoi Sportsoville. Ja Neuvostoliiton ketjun kolmas mies on Irek Kimaev. Skvortsov. Pervuchin. Pervuchin painaa tuonne päätyyn.
Toisena puolustajana tuossa on Babinov ja näin tulee ottelun ensimmäiset rangaistus. Se tulee estämisestä Kanadan Gordon Shervenille. 6:39 pelattu. Gordon Sherven, joka on North Dakotan yliopistopelaajia, valittiin yliopistojen All-Stars-joukkueeseen, sen läntiseen divisioonaan, joten aivan turha poika hänkään ei ole. Ja varmasti mies mielii myöskin tuonne NHL:n rahakaukaloihin. Sergei Makarov, Nikolain veli, on siellä hiukan kulmat kurtussa, sillä kiekko on niihin osunut näiden kisojen aikana. Neuvostoliiton ykköskentällinen jäällä pelaamassa tätä ylivoimatilannetta. Ja nyt on kyllä vauhtia. Makarov tulee. Vastassa on Reinhardt. Makarov sieltä reunuksen kautta pyörittää Krutoville. Krutov kuitenkin hiukan huolimaton anto tuohon eteen ja sen saa Reinhardt, joka pelaa siinä järkevästi aikaa. Sekunnit kuluvat. Mutta aikaa ei ole kauan levätä, sillä nyt tulee Larionov. Larionov. Ja näin alkaa nyt sitten venäläisten ylivoimapeli pyöriä. Makarov. Kasatonov, Fetisov. Raudalujat laukaukset ovat Fetisovin tavaramerkki, tällä kertaa kuitenkin hiukan ohi. Kasatonov ja jälleen Fetisov. Fetisov syöttää hyvin Larionoville. Tämä antoi esiin tulevalle Makaroville, mutta puolustus pääsi väliin. Tilanne jatkuu. Minuutti jäljellä rangaistusta. Larionov, Fetisov, Kasatonov ja Wamsley. Fetisov. Ei saa Kanada pois kiekkoa omalta puolustusalueelta. Larionov. Kasatonovin laukaus. Wamsley torjuu ja kiekko liukuu kohti Neuvostoliiton päätyä. Yleisö pölyää ja Kanada vaihtaa, niin tekee myöskin Neuvostoliitto. Rangaistusta Gordon Shervenillä vielä 32 sekuntia. Kapustin. Ja sitten siinä on Makarov vielä jäällä ja nyt hän taisi loukata jalkansa. Hän menee linkuttaen vaihtoon tuonne. Babinov antaa Shepeleville. Shepelev katsoo kenelle antaa ja nyt vasta Neuvostoliitto saa 5. miehensä jäälle. Hän on Helmut Balderis ja Pervuhkin päästää kiekon keskialueelle. Toivottavasti Makarov ei loukannut itseään niin pahoin, ettei pystyisi tässä enää pelaamaan. Kapustin. Shepelev. Ja kanadalaispuolustus pääsi väliin. Kapustin tulee kuitenkin siihen ahnaasti. Molemmat joukkueet täysilukuiset, mutta pisteessä ovat kanadalaiset. Rick Wamsley, Montreal Canadiensin 23-vuotias kaveri lyö kuitenkin hanskansa sinne kiekon päälle. Numerot 0-0, 8:45 ensimmäistä erää pelattu ja numerot tietysti 1-0 Kanadan hyväksi. Mutta 0-0 tuon 2-minuuttisen aikana, jonka Kanada siis selviytyy tuosta alivoimatilanteestaan. Shepelev siellä valmiina jo aloitukseen ja siinä on Makarov hoidossa. Zubkov. Makarov loukkasi siinä toisen jalkansa ja hän meni hyvin pahasti linkuttaen tuonne vaihtoaitioon ja sieltä tulee Sasha Maltsev. Hyvä syöttö Vasiljeville. Vasiljev laukaisee ja tasoittaa yhteen 9:06. Hän vetäisi siinä ensimmäisen kerran. Se jäi puolustajan jalkoihin jollakin tapaa, mutta sitten Vasiljev ei enää empinyt ja 9:06 näyttää pelikello, kun tilanne on 1-1. Ja minä pistäisin Maltsevin tuohon maaliin syöttäjäksi. Sieltä Vasiljev laukoo, Wamsley torjuu ja kärppänä Vasiljev uudelleen siihen ja sitten raju veto. Ja näin numerot ovat 1-1. Ja Maltsev saa tuosta syöttöpisteen, niin saa myöskin Zubkov. Sluktov ja sitten Skvorchov ja Wamsley. Patrick. Hänen syöttönsä kuitenkin katkaisi
Squarchon, Doug Holwart, Patrick, Charlie Zimmer, Marshall Dion. Kimaev, Irek Kimaev, Brian Engblom, Sluktov, jättö Kimaeville, Michel Coulet. Couleelta hyvin pystyy Mike Gardnerille, mutta Gardner ei pystynyt harhauttamaan Fetisovia ja näin nousee Neuvostoliiton hyökkäys. Neuvostoliitolla on koko ajan vaihto päällä, Maltsev on vielä jäällä ja on myöskin peli päällä Larionov. Ja yritti tavoitella sinä Fetisovia, joka inhottavasti ohjasikin kiekon aivan tuon maalin sivurautaan. Sisäpuolelle se ei kuitenkaan mennyt. Ja jälleen Juhola antaa rangaistuksen. Ja se tulee kanadalaispelaajalle. Näin 10.43 pelattu, kun Scott Stevens puistelee siinä päätään, että enhän minä tuossa nyt mitään niin ihmeempiä tehnyt. Joka tapauksessa Juhola on ottanut tiukan linjan. Poikittainen maila, 2 minuuttia. Ja siinä hän kopauttaa sitten vielä tuohon jäähyaition pleksiinkin tullessaan sisään. Mikään ei kuitenkaan auta. Ja Reinhardt käy siellä vähän rauhoittelemassa Scott Stevensia. Hän on Washington Capitalsin miehiä. Ja Neuvostoliitolla ketkäs muut kuin ykkösketju ja ykköspakit jäällä. Kanadalla Paul Reinhardt, sitten siellä on Bob Gainey, Daryl Sittler ja Craig Hartsburg. 1-1. Ensimmäistä erää pelattu kohta 11 minuuttia. Makarov, Larionov, Kasatonov, Larionov, Kasatonov, Fetisov, Makarov, Krutov ja nyt olisi Larionov paikalla, mutta hyvin tuli Kasatonov ja hiukan liukuu kiekko ohi maalin. Kasatonov tuli hyvin tuonne, hän tuli kuin varjo tuonne maalin eteen ja sai hyvän syötön, mutta hivenen meni laukaus ohi. Sitten Kasatonov jälleen omalla paikallaan, Makarov siirtää Krutoville, Krutov murtautuu tuohon laukaisupaikkaan, Bob Gainey saa kiekon, rauhoittaa. Gainey edelleen, sitten Andersson, joka on tullut jäälle ja Reinhardtin laukaus. Ja Andersson pistää sitten Rettekiltä ponnahtaneen kiekon maaliin. Ja kanadalaiset protestoivat nyt Juholaa vastaan kovasti, sillä Juhola ei hyväksy tätä maalia. Ilmeisesti hän katsoo, että maila oli siinä olkapäiden tason yläpuolella. Koko Kanadan joukkue on siellä nyt tuomariston ympärillä. 11.41 oli kulunut. Tässä me näemme tuon tilanteen. John Andersson tulee ja laukoo. Reinhardt, noin, kiekko ponnahtaa ylös. Ja hän ottaa sen kädellä vastaan. Ja siinä varmasti Juhola katsoo, että tuossa oli käsiohjaus. Ja tämän vuoksi hän ei hyväksynyt, vaikka Sittler käy siinä sitten vielä selvittämässä tuota tilannetta. Ja nyt kun tulkitte nuo Juholan merkit, siellä Eagles on kuumana katsomassa Kanadan jääkiekkoilun napamiehiä. Pontevasti hän kulkee siellä nyt pää pystyssä. Mutta kyllä tuo televisiokuva mielestäni osoitti, että Juholan ratkaisu oli aivan oikea. Siinä oli käsiohjaus ja tällä tavoin tuota maalia ei voitu hyväksyä. Dramatiikkaa, mutta säännöt ovat sitä varten, että niitä noudatetaan. Ja Neuvostoliiton joukkue on jo valmiina jatkamaan. Rangaistusta 1-0-2 jäljellä. Siinä John Andersson. Bob Gainey, Reinhardt ja Brian Engblom. Siinä nämä 4 kanadalaista, jotka tuolla jäällä nyt tällä hetkellä ovat. Pervuchin, Shepelev,
Yleisö viheltelee vielä tuolle Juholan ratkaisulle, mutta peli on täydessä käynnissä. Brian Engblom ja pitkä. Icing. Sidler valmiina aloituksessa, Beekhoff siinä hänen kanssaan. Sidler siinä nappasi Beekhoffin nurin, sitten Archberg. Raja Prop laukoo kaukaa. 2 kertaa kiekko tänä iltana ollut jo Vladislav Tretjakin selän takana. Toinen noista maaleista on hyväksytty ja Kanadan joukkue on 10 sekunnin kuluttua täysilukuinen. Zubkov. On ilman muuta selvää, että tuo Kanadan hylätty maali vielä aiheuttaa täällä paljonkin keskustelua. Kanadan joukkue on jälleen täysilukuinen. Starikov luistelee vikkelästi kiekon perään ja pitkä. Dave King. Marshall Dion. Ja Sluktov vastakkain aloituksessa. Los Angeles Kingsin Golden Line on jäällä. Siellä on nimittäin Taylor Dionin lisäksi, mutta Charlie Zimmer ei ole, vaan hänen paikallaan pelaakin näköjään Montrealin Bob Gainey. Sitten Sluktovin laukaus ohi. Fetisov. Kimajev. Skvortsov. Skvortsov rullattiin tuohon reunukseen. Brian Engblom löi tukevan ahterinsa siihen kiinni ja Skvortsov yritti kiipeämällä mennä siitä ylitse, mutta ei kyllä onnistunut ja näin pelikatko. 1-1 Olympiahallissa on sellainen tunnelma, että sitä ei oikeastaan näiden kisojen aikana ole ylittänyt kuin ensimmäinen ottelu Saksan liittotasavallan ja Saksan demokraattisen tasavallan ottelun tunnelma. Mutta tämän kamppailun panoksena on maailmanmestaruus. James Patrick. Michel Coulet. Ja hän vierittää Marukille. Gardner yritti kuitenkin tuohon väliin, ei päässyt. Patrick, häneltä lipsahdus ja sen käyttää tietysti hyväkseen Krutov, sitten uudelleen Patrick. Offside. Denis Maruk ja hänellä oli vastassaan Larionov. Kanada on kestänyt hyvin vauhdissa mukana tässä ottelun ensimmäisessä erässä. Maruk. Larionov. Larionov. Makarov. Hänellä vastassaan Engblom. Ja siinä Engblom hiukan kutittelee jääkiekkohanskallaan Makarovin silmäkulmaa, joka on jo aikaisemmissakin otteluissa auennut. Nyt se on kuitenkin jo ummessa. Makarov on minun mielestäni näiden maailmanmestaruuskilpailujen paras pelaaja. Hän on myöskin täällä pistepörssin ykkönen. Ryan Ross ja Paissio. Kapustin. Zubkov. Balderi. Jättää Zubkoville.
Zubkov maalin eteen, siellä ei ketään. Sitten Starikov, häneltä putilaukaus. Starikov kuitenkin taistelee kiekon edelleen itselleen. Sitten sen saa Doug Hallward, Vancouver Canucks. Brian Brobb. Starikov. Zubkov. Valderis. Shepelev jättää Kapustinille. Kapustin laukoo. Puolustaja Hallward pääsi kuitenkin siihen väliin. Sitten Brian Brobb. Kanada vaihtaa. Gordon Sjöven on tullut jo jäälle. Hänen pelinumeronsa siis 10. Valderis laidan kaista Kapustinille ja Kapustin tuikkaa päätyy. Näin Neuvostoliittokin pääsee vaihtamaan. Vajaat 5 minuuttia ensimmäistä erää jäljellä. Ylös nousemassa Scott Stevens, Dave Taylor. Paul Reinhardt. Bykov. Jaceslav Bykov, mutta hän menettää kiekon. Stevens. Reinhardt. Stevens vastaan Kasatonov. Mihail Vasiljev. Brian Engblom. Gordon Sjöven. Ei kuitenkaan saanut kiekkoa, vaan sen saa Neuvostoliiton 10. Maltsev. Maltsev ehkä kilpailemassa viimeistä kertaa maailmanmestaruuksista. Ja luonnollisesti hän mielisi lopettaa nämä kansainväliset kamppailunsa maailman mestaruuteen. Antoi siinä kuitenkin hutisyötön, mutta Reinhardtkin menettää sitten Maltsev. Reinhardt ja jättää siinä. Ja sieltä tulee Keinin laukaus. Retjak torjui. Hyvä paikka kanadalaisille. Keini. Selke-trofilla 4. palkittu Bob Keini. Yllättävän hyvin Neuvostoliitto, tai paremminkin Kanada on pysynyt tuossa Neuvostoliiton vauhdissa mukana. Vasiljev. Näiden maiden ensimmäinen kamppailuhan täällä kisoissa päättyi Neuvostoliiton voittoon. Maalein 8-2. Kanadalaisilla on taito aina latautua näihin yhdessä poikkikamppailuihin. Charlie Jimmer, hänen pelinumeronsa 22. Ja sitten tulevat neuvostoliittolaiset. Pieni Mikkelä Skvortsov ja sieltä laidan kautta, mutta kiekko ei kuitenkaan pysy mukana. Babinov taistelee keskialueella ja sitten vauhdissa Brian Brobb, Retjak. Kimajev. Pervuchin. Valtaisa vauhti on tässä ottelussa. Molemmat joukkueet pelaavat hyvää jääkiekkoilua. Ja Juhola puhaltaa pelin poikki. James Patrick tulee Pohjois-Dakotan yliopistosta. Hän on myöskin ollut yliopistojen välisessä All-Stars-ottelussa tällä kaudella mukana. Ja Maltsev, 34-vuotias, istuu siellä vaihtopenkillä, saa viereensä lähes yhtä kokeneen pelaajan Vasili Pervuchinin, joka on 7 maailmanmestaruuskilpailuissaan. Maltseville nämä ovat jo 14. Larionov. Korkealle nousi Larionovin maila ja Hagsberg rankaisi siitä heti nyrkiniskulla. Juhola päästi sen menemään. Zubkov. Krutov. Larionov. Ja siellä kävi Krutov postamassa Brian Brobbille. Juhola ei havainnut tuota. Se on pikkusen vaarallista, että tällaiset pääsevät läpi, sillä se merkitsee sitä, että jossain vaiheessa sitten ottelu saattaa luistaa tuomarin käsistä. Tähän saakka tämä on ollut rehtiä yritystä, vauhdikasta menoa puolin ja toisin. Mutta toivottavasti näitä koiruuksia ei tuohon tule lisää. Kumpikin joukkue pystyy niitä esittämään, jos sikseen tulee. Vajaat 1,5 minuuttia erää enää jäljellä ja numerot kutkuttelevat 1-1.
Ja jos tilanne säilyisi tällaisena loppuun saakka, olisi tämän vuoden maailmanmestari Tsekkoslovakia. Mutta 2 kertaa 20 minuuttia tehokasta peliaikaa vielä tämän jälkeen. Ja nyt Juholalla käsi pystyssä. Kasatonov 2 minuutin rangaistus, syy estäminen. Ja 18.50 pelattu. Se on Neuvostoliiton ensimmäinen rangaistus tässä kamppailussa. Siinä te näette tuon tilanteen. Ja katsotaanpa nyt sitten. Sieltä tulee Kanadalle Dave Taylor, sitten siellä on Marcel Dion ja sitten siellä on Charlie Zimmer. Archberg ja Reinhardt puolustuksessa. Charlie Zimmer, hänen pelinumeronsa muuten on 22. Tässä on nyt tämä Los Angeles Kingsin Golden Line. Niin tuo 22 Charlie Zimmer. Katsotaanpa kuitenkin Hartsbergin laukaus, joka nyt torjuu sitten. Siinä oli Taylor hyvin maalilla, mutta ei päässyt jatkolaukaukseen. Taylor. Ensimmäisen erän viimeinen minuutti käynnistynyt. Dion antaa hyvin Zimmerille. Redjak kuitenkin taidokkaana maalivahtina torjui. Hyvät tilanteet Kanadalla tässä ollut. Hartsberg. Taylor. Piskuinen Dion. Siellä hänellä kiekko nyt. Ja laukaisee, mutta sivuverkkoon. Taylor. Hartsberg. Ai ovelasti sinne. Yritti tavoitella Dionia, mutta Neuvostoliitto saa kiekon keskialueelle. Niin tästä Charlie Zimmeristä, hän on naimisissa eräässä amerikkalaisessa naisten lehdessä esiintyneen valokuvamallin kanssa ja kerrotaan, että hän 10 kertaa päivässä soittelee tuonne rapakon taakse tälle vaimolleen. Erää jäljellä vielä 5 sekuntia. Yksi hyökkäys, jos vauhdikkaasti noustaan ylös. Tuntuu siltä, että Kanada tyytyy tähän 1-1 tilanteeseen ensimmäisen erän jälkeen. Kasatonovin rangaistusta jää kärsimättä 51 sekuntia. Ensimmäinen erä on ollut hyvää jääkiekkoilua. Kanada teki 2 maalia, Juhola ei niistä toista hyväksynyt. Neuvostoliitto teki 1 maalin ja näin lähdetään. Yleisö istuu täällä kuin tulisilla hiilillä. Joukkueet ovat tuon 15 minuutin tauon jälkeen jälleen saapuneet jäälle. 15 minuuttia oikeastaan on jo kulunutkin, mutta yleensäkin nämä tauot ovat täällä hiukan venyneet. Kanadalaisillahan oli erinomainen mahdollisuus viime vuoden maailmanmestaruuskilpailussa päästä hopeamitaleille, mutta sitten he eivät enää pystyneet viimeisessä ottelussa asiaan vaikuttamaan, sillä tuossa ottelussa olivat vastakkain Neuvostoliitto ja Tsekkoslovakia. Ja tässä te vielä kertaalleen näette näitä ensimmäisen erän huippuhetkiä, joten ne tarjotaan teille nyt moneen kertaan. Ja siinä oli juuri tuo hylätty maali, jonka jälkeen Juhola varmasti vielä saa moneen kertaan selitellä täällä tekemisiään. Neuvostoliitto aloittaa ketjulla Sluktov, Starikov ja sitten siinä on Kimaev puolustajina. Heillä Subkov. Ja Kasatonovhan istuu siis vielä puoli minuuttia tuolla rangaistujen penkillä. Archberg. 2 viivaa. Red line offside.
Ja tuossa Kasatonov, joka katselee omiensa esitystä ja pitää peukkuja pystyssä, että Kanada ei pystyisi tuota ylivoimatilannettaan hyödyntämään. 5 sekuntia rangaistusta vielä jäljellä. Kanada ei ole päässyt tässä ylivoimatilannetta tekemään. Ja Kasatonovkin on nyt sitten jo jäällä näin. Ja joukkueet ovat täysin lukuiset ja sitten sieltä tulee Sittler, mutta Tretiak on parempi. Sittler laukaisi pienestä kulmasta, Tretiak oli peittänyt tuon kulman ja näin numerot säilyvät 1-1. Ja erotuomarikouluttaja Vesa Nurminen kävi tuolla tauolla hiukan sääntöjen vastaisissa hommissa, sillä hän sai puheyhteyden tämän ottelun päätuomariin Pertti Juholaan. Ja Juholan näkemys tuosta maalista oli se, että maali tehtiin kädellä. Tosin se kosketti Tretiakkiin, mutta säännöt hyvin yksiselitteisesti kyllä tällaisessa tapauksessa sanovat, että maalia ei voida tehdä kädellä, vaikka se ponnahtaisikin kenttäpelaajasta maaliin. Joten Juholan näkemys on tuo ja asia on meidän osaltamme sillä selvä. Muiden osalta uskon keskustelua tästä tilanteesta vielä syntyvän. Joakim Thiesse, DDR:n valmentaja, katselee siinä omia merkintöjään paperissa. Yleisö elää tässä ottelussa jälleen mukana, kun Neuvostoliiton Krutov tulee läpi. Krutov menee laukaisu paikalle, pystystä vetää, mutta ei ole Rick Wamsley sen huonompi kuin Vyacheslav Fetisovkaan. Hän pitää maalinsa puhtaana, numerot säilyvät 1-1. Maruk, tuo parrun pätkä tuossa aloituksessa. Kule, Makarov, Tretiak, Fetisov. Ai, siinä pieni haparointi Fetisovilla, sitten Larionov jättää Krutoville, Krutovin laukaus, Larionov, Kasatonov ja häneltä jälleen lipsahdus. Ja kanadalaiset tulevat. Hagberg, hänet kaadetaan, Kasatonov ottaa hänet sellään huomaansa, näin Neuvostoliitto pääsee lyömään 3-2 vastaan. Makarov, Larionov, yleensä nämä tilanteet päättyvät maaleihin, mutta tällä kertaa ei. Wamsley oli hyvin maalinsa aukolla valppaana. Tilanne kuitenkin jatkuu. Makarov, Kasatonov antoi sinne Larionoville. Ja Larionov maassa maaten nappaa kiekon Rick Wamsleyn selän taakse. Näin Neuvostoliitto johtaa 2-1, kun toista erää pelattu 2-28. Tässä tuo tilanne. Sieltä laukaus, Larionov ohjasi ensimmäisen kerran ohi. Sitten hän saa syötön siihen. Maali aukolle, hän on kaantuneenakin, mutta pistää kuin pistääkin kiekon perille. Ja näin Neuvostoliitto johtaa 2-1. Syötön tuo maaliin antaa sieltä maalin takaa Sergei Makarov. Larionov oli aivan yksinään tuossa ja näin kanadalaisille takaiskumaali. Ja vauhti jatkuu. Balderis tulee. Babinov vastaan Reinhardt. Shepelev. Scott Stevens. Dave Taylor. Pervuchin. Paitsio. Xavi Runsin.
Tyytyväisenä pitää siellä hattua päähänsä. Hän luotsasi oman joukkueensa 5. näissä kisoissa. Ja sitten siellä ovat jäällä Bob Gainey, Marshall Dion, Charles Zimmer puolustuksessa, pitkän huiskea Patrick ja Tim Waters. Neuvostoliiton ketjuna Maltsev, Bykov ja Starikov on puolustajana Zubkovin kanssa. Vasemmassa laidassa nuori Mihail Vasiljev. Siinä kuitenkin Marshall Dion. Starikov. Gainey. Kretjak. Marshall Dion, jonka pelinumero on siis 16. Hänellä on ikää jo 31 vuotta, pelasi viime kaudella NHL:ssä 5. perättäisen sellaisen kauden, että hän teki enemmän kuin 50 maalia. Ja hän teki uuden NHL:n ennätyksenkin pelaamalla 7. kerran kauden, jolloin hänen tehopisteidensä määrä ylitti 100. Ne ovat niitä sellaisia maagisia rajoja tuolla NHL:ssä, joita pidetään jääkiekkoilijan mittana, huippujääkiekkoilijan mittana. Ja Jari Kurrihan ylitti tällä kaudella myöskin 100 pisteen rajan. Fetisov. Vauhdilla vyöryvät nyt Neuvostoliiton hyökkäykset tänne Kanadan päätyyn, mutta nyt jos Hartsburg olisi päässyt tuosta syöttämään, niin tiedä mitä olisi tapahtunut. Kiekko kuitenkin sen verran tiukasti siellä reunuksen ja luistimen välissä, ettei sen liikkunut tuumaakaan. Ja näin aloitus kanadalaispäätyy. Daryl Sittler ja Craig Hartsburg siellä taustalla. Palava silmäinen kanadalainen ja nostaa tuollaisen lirun. Brian Bropp on siinä vauhdissa, mutta Kasatonov kuitenkin nopeampi. Sitten Bropp uudelleen. Skvortsov. Doug Halvard. Hartsburg. Skvortsov, mutta tuossa olisi pituudesta ollut tähän hyötyä. Hän ei ylettynyt tuohon kiekkoon. Skvortsovillehän mitta on siunaantunut vain 171 senttiä, mutta kun kanadalainen sai tuon kiekon sitten keskiviivan takana, niin syntyi 2 viivan paitsio. Dave King assistentteineen siellä. Larionov aloituksessa, hän voittaa, Krutov ottaa kiekon. Krutov, ja meneekö siitä läpi? Ei mene. Taylor. Stevens. Scott Stevens. Taylor. Krutov. Ei ole aivan sellaista kiekkoilua tämä toinen erä kuin oli ensimmäinen erä. Ehkäpä tuo Neuvostoliiton toinen maali on hiukan lamaannuttanut kanadalaisia ja varmasti vauhtikin alkaa jo tuntua. Joka tapauksessa 1 maalin johto kiekko-ottelussa ei vielä ole mitään, mutta siinä tulee sitten jo 2 maalin johto, kun Krutov pääsee laukaisemaan aivan vapaasti Neuvostoliitolle 3. maalin. 5:33. Ottelu alkaa saada jo ratkaisun makua. Tässä näemme tuon tilanteen. Stevens siinä hukkaa kiekon, sen sai Brian Engblom, mutta hänkin menettää ja Krutov kiertää nämä 2 kaverrusta ja sinne takakulmaan tuollainen matala laukaus ja näin Neuvostoliitto johtaa 3-1. Spielminute neuer Spielstand 1:3. Torschütze für die Sowjetunion die Nummer 9 Wladimir Krutov. Goal Sowjet Union scored for number 9 Wladimir Krutov.
tulee. Gardner ei saa kiekkoa ja näin tulevat jälleen neuvostoliittolaiset tällä kertaa vauhdissa. Balderis ja pienestä kulmasta yritti, mutta sen Wormsley torjui. Maruk. Ja Neuvostoliitto nyt yhdellä kahta vastassa, mutta paitsio. Mike Gardner, hänen pelinumeronsa 11. Ja Tihonov antaa tiukat ohjeet tuolla omassa vaihtoaitiossa. Kasatonov ja ovella syöttö sinne Maltseville maalin eteen. Maltsev ei aivan siihen ylettynyt. Hyvin kuitenkin siellä Fetisov piti kiekon omassa hyökkäyspäässä. Ja Maltsev näyttää, että vanhakin osaa. Vielä temput ovat tallella ehkä. Ne eivät enää kulje aivan niin vauhdikkaasti kuin joskus parhaimpina päivinä, mutta tähän otteluun siinä riittää vielä ketteryyttä ja tuosta tulee pitkä. Sluktov, Skvartsov, Kimaev. Siinä Neuvostoliiton ketju puolustuksessa Babinov ja Pervuchin. Kanadalaiset voittavat aloituksen. Hartsburg yritti tavoitella Reinhardtia tuolta, mutta sitten kiekon saa Marcel Dion. Dion, hyvä syöttö maalin edustalle, Reinhardt pienestä kulmasta. Ja neuvostoliittolaiset saavat tilanteen purretuksi, täydessä vauhdissa Kimaev, mukana hyökkäyksessä Skvortsov. Skvortsoville kiekko. Skvortsov. Babkeini, joka on tullut jälleen. Ja napakka laukaus Luktovilta. Wormsley torjuu. Skvortsov oli siellä kärppänä myöskin jatkotilanteessa mukana. Mutta kiekko turvallisesti Wormsleyn haarojen välissä. Ja nopea ensiapu sitten tuolla pelaaja-aitiossa paikallaan. Siinä hiukan suojukset ovat rikkoutuneet. Ne täytyy laittaa kuntoon, jotta peli voisi sitten taas kelvollisesti kulkea. Makarov, nopea avaus Krutoville. Krutov vastassaan Brian Engblom. Engblom saa kiekon keskialueelle. Siinä kuitenkin Larionov, joka tulee uudelleen. Larionov, Makarov. Makarovin laukaus hiukan epäonnistui. Starikov. Larionov. Kule saa kiekon ainakin hetkeksi pois, mutta ei koko ajaksi. Ja näin Krutov nopeasti siirtää Starikoville. Starikov takaisin Krutoville. Tämän terävä laukaus hiukan ohi. Sutkov, Krutov. Tuo ikiliikkuja, Krutov. Sitten Makarov. Neuvostoliitto johtaa tätä toista erää 2-0 ja kyllähän ote on sen hallinnassa ollut. Aivan tuota alkuhetkeä lukuun ottamatta, jonka Kasatonov joutui viettämään tuolla rangaistujen penkillä. Kanadalaiset eivät kuitenkaan ole lakanneet yrittämästä. Patrick ankarasti ronkkii häntä siinä kapustin. Juhola antaa tilanteen kuitenkin mennä. Kasatonov. Shepelev jatkaa suoraan Balderikselle. Sitten jätetään Kapustinille. Ai, nyt alkaa mennä jo hienosteluksi, sillä siinä oli jo 2-0 vastaan hyökkäystilanne, mutta syöttöä ei koskaan annettu. Näinköhän Neuvostoliitto jo pitää peliä selvänä, ja sitähän se tietysti voi jopa ollakin,
mutta onhan tässä vielä minuutteja jäljellä ja kanadalaiset eivät lopeta kamppailua ennen kuin loppusummeri on soinnut. Fetisov, Kapustin ja se onkin sitten jo Mihail Vasiljev, joka siinä on kiirehtinyt jäälle. Vasiljevin suojuksiaan tuolla pelaaja-aitiossa korjattiin, nyt ne ovat kunnossa ja niin poika jäällä. Siinä Vasiljev, laukaus, Wamsley torjuu. Haasberg, Kule. Gardner jättää Haasbergille. Haasbergin laukaus uhrautuvasti Piikon väliin. Maruk. Ja siinä olisi ollut Haasbergille syöttö paikallaan ehkä. Maruk kuitenkin ei pystynyt syöttämään. Nyt hän antaa Haasbergille tuonne rystypuolelle. Haasberg ei pääse laukaisemaan. Neuvostoliitto tulee 3-2 vastaan rauhallisen verkkaisesti. Fetisov, Vasiljev hyvin syöttö ja tolppalaukaus Piikkovilta. Neuvostoliiton 4. maali oli siinä hyvin lähellä. Sitten Maltsev kiertää kuin parhaiden päiviensä kukoistuksessa. Haasberg. Mutta liian heppoiset olivat nyt Haasbergin kikat neuvostoliittolaispuolustukselle. Babinov katkaisee tuon ilmasyötön. Sitten sen taistelee Dion. Ja nyt olisi kanadalaisia maalin edustalla vaikka minkä verran. Maltsev. Kimaev. Ja Kimajevin laukaus pienestä kulmasta takapleksiin. Ja näin katsoo parhaimmaksi, rauhoittaa Charlie Zimmer peliä. Pitkää tuosta ei tullut, sillä Keini ehätti koskettamaan kiekkoon ensimmäiseksi. Jostain kummasta tuota vauhtia taas yhtäkkiä pasahti tähän kamppailuun mukavasti lisää. Kimaev. Ja siinä oli lähellä, ettei kiekko käynyt keskialueella, mutta hyvin siinä oli Fox linjalla ja hän näytti, että ei mitään. Toisen erän jälkimmäinen 10-minuuttinen jo kulumassa ja tällä hetkellä siinä pääsee Kanada katkaisemaan Neuvostoliiton hyökkäyksen. Marshall Dion. Paul Reinhardt. Laidan kautta syöttö kuitenkin Pervuchinille, joka näki nopeasti Krutovin ja nyt Krutov koukataan nurin ja jäähy Reinhardtille. Syy koukkaa pidet. Toista erää 11.49 ja näiden tulisten silmien palavassa katseessa oli siinä Pertti Juhola hetken, mutta Juholan rangaistuksen anto oli kyllä aivan oikea. Tässä te näette tuon tilanteen. 11.49. Se on 2 minuuttinen Kanadalle. Neuvostoliitolla on tässä ottelussa ollut vasta 1 jäähy. Ja siellä on sitten All Stars miehistö näistä kisoista jäällä. Tretjak, Fetisov, Kasatonov, Larionov, Krutov, Makarov. Kasatonov. Kasatonovin laukaus. Wamsley. Ja hyvin peitti Fetisov. Larionov, Fetisov, Kasatonov, Makarov. Krutov on tuossa törkittävänä maalin edustalla. Makarov ottaa tyhjän pois, sitten Krutov antaa Makaroville. Makarov siirtää Fetisoville, pitää kuitenkin kiekon itse. Hyvin pääsi peittämään siinä John Anderson, Larionov. Kasatonov, Fetisov, Kasatonov, Fetisov, Kasatonov, Larionov, Fetisov, tyhjä pois, Kasatonov ja täältä ruutin palaaja takapleksiin. Fetisov, Krutov, Makarov, Kasatonov ja tällä kertaakin hiukan ohi. Fetisov. Laukaukset nyt satelevat. Larionov, Kasatonov. Karkea jyvä on nyt Kasatonovilla joko yli tai ohi. Ja sitten Wamsley saa hivenen hengähdysaikaa. Minuutti 10 sekuntia ehti tuota rangaistusta tuossa jo kulua. Neuvostoliitolla oli tuossa sarjatuli päällä, mutta sen verran hehtaari pyssyllä, että kanadalaiset selviytyivät takaiskuitta. Joka tapauksessa Neuvostoliitto johtaa tätä ottelua 3-1 ja on vankasti kohti kulkemassa maailman mestaruutta.
Uudet miehet, uudet yrittäjät on Neuvostoliitto laittanut jäälle. Balderis pitää kiekon omalla hyökkäysalueella. Kapustin hiukan aikailee siinä. Kapustin uudelleen, sitten Shepelev. Ja tästä lähtee mylly pyörimään. 30 sekuntia on aikaa. Pervuchin siiti Babinoville, mutta Babinov pyssytti kyllä pahasti ylös ja mailakin poikki. Maila vaihtui ja niin vaihtoivat myöskin Babinov ja Pervuchin puolia. Pervuchin. Matala laukaus, mutta hyvin Wormsley torjuu. Nuo ovat kiperiä paikkoja, kun tulee tuollainen matala juomalasin korkuinen. Ja siellä on sitten taas kasa Wormsley päällä. Kiekko kuitenkin todennäköisesti ja kanadalaisten kannalta toivottavasti hänen allaan ja maalilinjan oikealla puolella. Näin numerot säilyvät muuttumattomina. 11 sekuntia on Paul Reinhardt vielä tuolla rangaistujen penkillä, ellei Neuvostoliitto pysty sinä aikana maalin tekoon. Maltsev, Bykov, Vasiljev, Zubkov, Starikov. Siinä Neuvostoliiton ylivoima kentällinen. Starikov siirtää Zubkoville. Zubkovin matala laukaus, hyvä ohjaus sieltä, mutta menee ohi. Ja aika kuluu 1 sekunti. Reinhardt jäällä. Kanada selviytyi takaiskuista. Zubkov. Vasiljev. Vasiljev kiertää kevyesti. Ja syöttää maalin edustalle. Zubkovin laukaus. Bykov. Bykov yrittää vanhanaikaista ja onnistuu. Kappas poikaa. Bykov tuli sieltä maalin takaa kiertäen ja onnistui aikeessaan. Näin Neuvostoliitto on siirtynyt 4-1 johtoon, kun on toista erää pelattu 14-12. Ja maailmanmestaruus on näissä kisoissa jo Neuvostoliiton. Ei Kanada pysty tuosta 3 maalin altavastaajan asemasta enää nousemaan. Vasiljev ja Zubkov saavat nimensä myöskin pistetilastoihin. He olivat esityöntekijöinä, kun Vyacheslav Bykov Moskovan CSKA:n 22-vuotias peluri teki tuon Neuvostoliiton 4. maalin. Toivottavasti kuitenkin vauhti säilyy tässä ottelussa, enkä minä sitä epäilekään. Niin kuin tässä jo todettiin, niin kanadalaisethan, vaikka he olisivat kuinka paljon tappiolla, jatkavat yritystä loppuun saakka. Vasta loppusuommeri tuo heille ottelussa helpotuksen. Kimajev. Skvortsov. Skvortsov oli kuitenkin siellä kuleet pidettävänä. Sherman, Gordon Sherman. Starikov. Starikovia ahdistelee Mike Gardner. Skvortsov. Zubkov. Kimajev. Sluktov. Makarov. Krutov. Ja Larionov tulee täyttä vauhtia tuolta takaa. Krutov laukaisi kuitenkin päin Doug Halvardia. Ja Reinhardt yrittää ponnistella kiekon keskialueelle. Hartberg siinä onnistuu. Hartberg. Reinhardt. Ja yrittää syötöllään tavoitella Dave Tayloria. Se ei kuitenkaan onnistu ja näin on jälleen punainen vitsi. Ja nyt siellä on Larionov ja Krutov kahdestaan. Mutta hyvin siinä Doug Halvard katkaisi tuon syötön. Ja näin Wormsley ainakin hetkeksi pääsi pinteestä. Makarov. Ihailtava mailatekniikka. Krutov. Larionov, joka otti kasaton paikan tuosta siniviivalta. Sitten siellä on jo Fetisovkin. Mieli laukoa hänkin. Makarov. Larionov. Aha! No, tuo aha tuli siitä, että kiekko tuli aika lähelle tänne meitä. Noin 3 metrin päähän se kimmahti tuohon
että täällä sai jo vähän vedellä päätä alaspäin ja näitte tämän onnellisen katselijan, joka pisti sen sitten taskuunsa. Kapusti. Sepele täydessä vauhdissa rinnalla mukana, mutta Kapusti pysähtyy siniviivalle. Sitten Sepelev. Kapusti. Sepelev. Ja sitten sieltä nousee Babinov. Babinov kiertää. Mutta maalin takana on Brian Engblom. Vervuchin potkaisee kiekon omalle hyökkäysalueelle ja siellä se pysyy. Sitten sinne maalin edustalle siellä kuitenkin. Kanadalaiset pääsevät hetken väliin. Sitten Kapustin. Kapustin. Valderis. Sepelev oli luikertelemassa maalin eteen, mutta hän ei saanut kiekkoa ja näin James Patrick Pohjois-Dakotan yliopistosta lyö kiekon päätyyn ja pitkä. 2 minuuttia 27 sekuntia toista erää jäljellä. Neuvostoliitto johtaa 3 maalilla 4-1, mutta mukavaa jääkiekkoiluhan meillä tässä on ollut nähtävänä. Ja varmasti vielä kolmannessakin erässä näkemistä riittää. Zubkov. Vasiljev on kyllä nopea luistelija, mutta Brian Engblom ennätti tuohon kuitenkin hivenen aikaisemmin. Ja näin pitkä. Siinä ovat Doug Halvord lähimpänä kameraa ja hänen vieressään Craig Hartsburg. Lapsen kasvoinen Homutov on siellä. Juhlavaatteet päällä. Neuvostoliiton pelaaja-aitiossa Kaahner yritti laukaista tuolta miessuman takaa. Ei kuitenkaan saanut kiekkoa muurin läpi. Scott Stevens. Maltsev häntä kovasti ahdistelemassa. Maruk hyvin Kaahnerille. Kaahnerin syöttö kuitenkin liian pystyyn. Engblom laidan kautta Marukkia tavoitellen. Starikov, Kimaev ja Engblom. Engblom pääsi jälleen kiekkoon ensimmäiseksi kiinni ja näin pitkä. Minuutti 36 sekuntia ottelun toista erää jäljellä. Neuvostoliitto johtaa maaleinen 4-1 ja on valtaamassa maalleen 19. maailman mestaruuden. Hartsburg. Bob Kane antoi hyvin Marcel Dionille, mutta maalin edustalla ei sitten päättäjää ollut. Fetisov, hyvä viivytelty syöttö, jonka sitten Kasatonov loppujen lopuksi saa. Doug Halvord, Fetisov, Hartsburg, Halvord, Kasatonov. Tällä hetkellä taas tuntuu kumpikin joukkue jo keskittyvän erän päättymiseen. Sitä on vajaa minuutti jäljellä, niin kuin näette. Dion kuitenkin nousee. Kavennusmaali tietysti olisi poikaa. Se valaisi uutta uskoa kanadalaisryhmään. Sluktov. Skvortsov. Hänellä vastassaan Halvord. Skvortsov taisteli kiekon itselleen, mutta syötön saa kuitenkin Kanadan John Anderson. Anderson kiertää vikkelästi siellä Neuvostoliiton puolustuksen. Tässä on vielä parisenkymmentä sekuntia erää jäljellä.
kavennusmaalin tuossa ehtisi tehdä, mutta Kasatonov sitten sitoo kiekon reunukseen. Kanadalaiset ronkkivat sen sieltä tottuneina miehinä esiin. Ja Sittlerin syöttö maalille. 9 sekuntia otteluaikaa toisessa erässä pelattavana. Ja Neuvostoliitto tässä vielä voi maalin tehdä, jos joku sen tekee. Nyt ei enää Neuvostoliittokaan, joka voittaa tämän toisen erän 3-0 ja johtaa ottelua 4-1. Meine Damen und Herren, im Anschluss an dieses Spiel wird die Siegerehrung vorgenommen. Es geht der Weltmeister Review. Sitten mukava vielä katsella uudelleen tuon toisen erän huippuhetken. Spielminute, neuer Spielstand 1. Spielminute, neuer Spielstand 1:4. 20 minuuttia ja sen jälkeen voiton juhlat voivat alkaa. Näiden kisojen All Stars -miehistö siellä jälleen valmiina. Ja siellähän koputeltiin Vladislav Tretjakia. Tretjak on nappaamassa 10. maailmanmestaruutensa. Ja niin hän meille on annettu kertoa, että mahdollisesti nämä ovat Vladislav Tretjakin viimeiset maailmanmestaruuskilpailut. Kyllähän varmasti vielä ensi talven jäillä sitten Sarajevossa on mukana. Mutta katsotaanpa nyt sitten tämä viimeinen 20-minuuttinen. Larionov. Krutov. Makarov. Kasatonov. Makarov. Poikittain Fetisoville. Fetisovin laukaus ja Wamsle torjuu.
Sepele vastaan Dion aloituksessa. Kiekon saa Brian Engblom. Scott Stevens. Hän kuitenkin hukkaa ennen siniviivaa, saa sitten uudelleen. Kapusti. Sepele. Ai, ysähti Bob Keiniin oikein aika tavalla. Ja näin Sepele luisteleekin vaihtoaitioon. Babinov. Balderis menettää kuitenkin Engblomille. Engblom löytää Dionin. Keini vastaan Bikov, sitten Stevens vastaan Babinov ja kiekon vie Pervuuhin. Ja sinne tulee sitten Maltse. Nyt siellä alkaa kanadalaispelaajien kyynärpäät nousta hiukan korkealle ja nyt on Bikovilla paikka, mutta uhrautuvasti Engblom heittäytyi siinä nurin ja sai lyödyksi kiekon tuonne reunukseen. Starikov. Eivät ole päässeet tässä kolmannen erän alussa paljon kanadalaiset kiekkoa koskettamaan Bikovilta, mainio syöttö Maltseville, mutta tämä oli jo liikahtanut ennen kiekkoa siniviivan yli ja näin pelikatko. Sluktov. Skvortsov siellä taistelee ja saakin revityksi kiekon itselleen. Ankaraa säpinää. Sitten Maruk. Yrityshalusta Kanadaa ei ainakaan voi syyttää huolimatta siitä, että se on 3 maalia tappiolla, niin taistelu jatkuu. Brian Propp. Sitten Skvortsov. Se, että vastassa on taidokkaampi joukkue, niin sillähän kanadalaiset eivät mahda mitään. Näin Neuvostoliitto hakee vaihtoa koko ajan. Irek Kimaev, hän veti keskelle Larionoville, Fetisov. Makarov. Makarov menettää. Hagström. Brian Propp vastaan Krutov. Propp ottaa kiekon, sitten sen saa John Anderson. Proppin laukaus, Tretjak torjuu. Sittler. John Anderson. John Anderson edelleen aivan siihen maalin edustalle. Melkoinen säpinä siinä käy, mutta oikein pahaa laukausta tai tuikkausta ei kuitenkaan Kanada saanut tehdyksi. Icing. Gordon Söven kanadalaisista aloittamassa. Hänellä vastassaan Sepelev. Söven voittaa Brian Engblom ja Tretjak torjuu ja nappaa tuolla isolla mailan lopokallaan kiekon kauas katsomoon. Ja näin Sepelev ja Gordon Söven uudelleen siinä aloituksessa. Pervuuhin. Babinov. Reinhardt. Engblom. Babinov pitää hyvin kiekon hyökkäysalueellaan. Engblom.
Sherman, Stevens, Engblom, Babinov. Stevens kuitenkin aavisti, mitä Babinov oli tekemässä ja tuli siinä takana. Näin nousee Taylor. Taylor sinne maalin eteen ja jälleen ensinnäkin maali ahdistettuna, mutta vain ahdistettuna, ei voitettuna. Engblom tulee kuitenkin uudelleen. Reinhardt ja Paitsio. Ja vihellyksen jälkeen siellä vielä Kapustin taklaa ja näin. Kanadalaiset, jotka ovat tässä ottelussa tappiolla, hiukan kuumenevat, mutta ei tuossa nyt sellaista pientä nahistelua, ei sen kummempaa. Pahimpana nahistelijana Scott Stevens Washington Capitals seurasta. Patrick, Starikov, Bikov. Ja nyt Neuvostoliitto iskee 3-2 vastaan. Bikov tulee kuin salaman. Vasiljev tulee hyvin myöskin siihen maalin edustalle, mutta kiekko annettiin Maltseville, joka veti päin Voksia. Ja näin yritetään uudelleen. Vasiljev on tällä kertaa ylöstuoti vuorossa ja nyt hän laukoo itse. Wormsley torjuu ja uudelleen. Ja Maltsev taklataan rajusti jäähän. Ja hän loukkaa siinä vasemman käteensä samanaikaisesti kun Dion painaa hyökkäyspäänsä. Ja näin Maltsevkin hammasta purren oli tulla takaisin tuohon taistoon mukaan. Luikahtaa sitten kuitenkin reunuksen yli Bikov. Ja näin Neuvostoliitto vaihtaa sitten koko kentällisensä. Irek Kimajev jäi korkealla mailalla, ottaa siinä Hartsberg. Nyt Juholalle vain onnea mukaan tuonne niin, että hän ei päästä tätä kolmatta erää pahaksi, kun ottelu tähänkään saakka ei ole paha ollut. Ja aivan oikein Juhola siitä ottaa Doug Halvordin koukkauksen pois. Näin 6:07 pelattu kolmatta erää, kun kanadalaisjäähy. Doug Halvord 2 minuuttia syy koukkaus. Kanada, 2 Minuten Strafzeit für die Nummer 2, Doug Halvord. Ja tuolta te näette sen tilanteen. Eihän tuon selvempää koukkausta olekaan, vaikka kyllä siinä tietysti filmiäkin oli mukana. Ja estämiseksi Juhola sitten tuon syyn pistää, mutta kyllä minusta siinä oli selvä koukkaaminen. No, sehän ei ole niin tärkeää, mikä se syy siinä lopullisesti on. Neuvostoliitto painaa nyt 5-4 vastaan. Fetisov, Larionov, Fetisov. Fetisov, Larionov, Krutov on siellä maalin edustalla. Sitten Fetisovin kova laukaus, Wormsley torjuu, Kasatonov pitää kiekon omalla hyökkäysalueella, Krutov, Fetisov, Larionov, Fetisov. Ja hyvin siinä Kanadan puolustusneliö liikkui, näin Hartsberg pääsi pelikatkoon, syöttökatkoon, Fetisov. Ja minuutti 10 sekuntia rangaistusta vielä jäljellä. Tulossa on Makarov. Ja siinä on jälleen ylivoimamyllytys valmiina. Ja kiekko osui tuonne päätyverkkoon. Ja näin aloitus tuohon Kanadan puolustusalueen B-aloituspisteeseen, vaikka kiekko ponnahti takaisin jäälle, mutta koska se osui tuohon päätyverkkoon, niin siitä syystä peli katko. 58 sekuntia Doug Halvordin rangaistusta jäljellä. Doug Halvord on Vancouver Canucksin pelaaja. Zubkov, Kapustin. Yritti tavoitella Balderista, saakin kiekon tälle. Balderis runtataan kuitenkin oikein rajusti tuonne päätylaidoitukseen. Sitten Starikovin laukaus vähän ohi, Kapustin.
Kentällinen kuin kentällinen saa Neuvostoliitolta tämän myllytyksensä pyörimään, mutta sitten Starikov antaa huonon syötön. Näin vauhti on otettava uudestaan. Balderis menettää ja kiekon saa Bob Gainey. Tim Waters. Piikko. Kapustin. Sukov. Ja näin Kanadan joukkue täysilukuinen. Se selviytyy tuosta alivoimatilanteestaan. Sitten Maltsev rullataan reunukselle ja näin kanadalaiset saavat pakkopelin puretuksi. Sieltä tulee Marshall Dion. Ja Dionin laukaus. Tretiak torjuu. Tretiak on päästänyt tänään 2 maalia selkänsä taakse. Toinen niistä on hyväksytty. Ja näin Neuvostoliitto johtaa 4-1. Kun otteluaikaa jäljellä 11 minuuttia 37 sekuntia. Vladislav Tretiak, jolle tämänvuotinen maailmanmestaruus on jo kaiken kaikkiaan 10. Hänellä on siis juhlavuosi. Pervuchin. Reinhardt. Kimaev antoi siinä hyvin Sluktoville, sitten Skvortsov ja Paitsio. Myöskin Sergei Kapustin, jonka pelasi numeroon 8, on päässyt varsin korkeaan maailmanmestaruuksien määrään. Hänelle niitä on kertynyt 7, kun lasketaan sitten jo tämä tänäänkin tuleva mukaan. Viiden maailmanmestaruuden miehiä Neuvostoliiton joukkueessa on rutkasti, mutta palataan niihin sitten hiukan myöhemmin. Katsotaan tämä ottelu nyt loppuun saakka. Onhan tässä vielä peliaikaa jäljellä. Rick Hardsburg. Maruk. Pervuchin. Ja nyt Balderis vauhdissa ja toisesta laidasta kiirehtää kovaa vauhtia Skvortsov. Skvortsov sai syötön ja hän painaa kiekon maaliin. Näin siinä syntyi Neuvostoliiton 5. maali. Oivallisen yhteistyön tuloksena. Sluktov siinä pääsi karkuun ja hän näki vasemmasta silmänurkastaan Skvortsovin tulevan sieltä täydellä vauhdilla. Tässä Sluktov ja antaa tuon mainion syötön poikittain sinne Skvortsoville, joka sitten tämän maalin tekee, kun kolmatta erää pelattu 9:09. Kaunis yhteistyö. Alexander Skvortsov, auf Pass von Viktor Sluktov, Nummer 22. Kyllä kai Tihonovkin nyt on tyytyväinen, sillä maailmanmestaruus on jo varmistettu. Ei sitä enää pysty Kanada tässä kääntämään pois. Tihonovhan ei ollut laisinkaan tyytyväinen tähän uuteen pelijärjestelmään. Hän varsinkin tuona tasan päättyneen Tsekkoslovakia-ottelun jälkeen kritisoi sitä erittäin voimakkaasti, mutta ensi vuonna tai paremminkin sitten Prahassa 85 jatketaan saman systeemin mukaisesti. Skvortsoville tuo maali oli näissä kisoissa 5. maalisyöttöjä. Tuo vikkeläkinttuinen vipeltäjä on ehättänyt antamaan 1. Aufruf für Herrn Jan Hansel aus Prag, Tschechoslowakei. Herr Jan Hansel, Ihr Reisepass wurde gefunden. Er kann hier bei der Ansage abgeholt werden. Larionov aloituksessa. Fetisov. Gardner. Larionov. Neuvostoliitolla 3-2 vastaan. Makarov.
Ja Makarov jatkaa tuosta vuoden varmasti ohi Wamslin. Neuvostoliiton 6. maali on tosiasia. Ainoastaan 23 sekuntia ehti kulua tuosta edellisestä maalista, kun Makarov saatuaan hyvän syötön tuohon maaliaukolle runtaa sen tuolta rystypuolelta maalin perukoille. Ja näin Larionovkin saa itselleen tuosta yhden syöttöpisteen. Tässä näette tuon Larionovin ylöstulon ja hän antaa siinä syötön Makaroville. 6-1. Alkusarjassahan Neuvostoliitto röykytti Kanadaa 6 maalilla, lopputulos oli silloin 8-2. Kaiken kaikkiaan maailmanmestaruuskilpailuissa Neuvostoliitto ja Kanada ovat kohdanneet 25 kertaa, niistä 19 on päättynyt 26 kertaa, kun otetaan mukaan jo näiden kisojen alkusarjan ottelu. Ja näistä 20 on päättynyt Neuvostoliiton voitoksi, 1 tasan ja 5 on Kanada voittanut. Ja tässä tulee nyt sitten 21. voitto Neuvostoliitolle Kanadasta. Ja maailmanmestaruuksien määrässä Neuvostoliitto nousee nyt Kanadan kanssa tasalukemiin 19. Balderis. Hänellä vastassaan Brian Engblom. Engblom ennätti kiekkoon ensin, mutta kanadalaistaistelu jatkuu. Starikov. Kapustin. Zubkov. Starikov. Bikov. Bikov on mahtava menijä myöskin ja hän kiertää siinä Doug Halvordin hienosti, mutta Bob Gainey onkin jo hiukan toistamaa tähän. On kovempi pelimies kuin Doug Halvord. Ja näin neuvostoliittolaisten on haettava vauhti uudelleen. Maltsev. Mihail Vasiljev. Mihail Vasiljevia saamme ihailla vielä varmasti monta kertaa näissä maailmanmestaruuskisojen ympäristössä. Siinä hän oli komealla, suoraan ilmasta jatketulla ohjauksella. Yllättää Wamslin, mutta ei aivan onnistunut. Dion. Bikov. Icing. Kanadalaiset yrittävät sinnikkäästi nyt kavennusta ja Tretjak saa olla siellä valppaana, mutta hyvin siinä hänen suojustensa edessä tuo kiekko tälläkin kertaa on. Ottelun viimeiset 10 minuuttia ovat jo käynnistyneet. Tim Waters yritti nostaa kiekkoa tuossa hyökkäysalueelle, saa sen sinne sitten lyödyksikin Mike Gardner. Patrick, Larionov, Kasatonov, Gardner, Scott Stevens, Michel Coulet. Ja Coulet siinä ahdistettunakin laukaisee. Sitten siellä maalin takana oli Reinhardt.
ja Kasatonov nappasi Tretjakin hanskan alta kiekon itselleen, mutta neuvostoliittolaiset eivät saa sitä nyt tuonne keskialueelle. Ja näin Kanada tekee kavenuksen. John Anderson kuikahtaa siihen maaliaukolle, saa hyvän syötön. Ja näin Kanada kaventaa 6-2. Siinä hiukan laskisin tämän maalin Kasatonovin tilille, sillä Tretjak oli siinä tekemässä jo pelikatkon. Katsotaan nyt, se on Kule, jolla kiekko tällä hetkellä. Hän antaa Reinhardtille, joka näkee hyvin esiin syöksyvän John Andersonin. Antaa maukkaan syötön tuonne maaliaukolle. Ja näin ajassa 13.07 kolmannessa erässä Kanada tekee toisen pelimaalinsa. Ja syöttäjiksi tuohon merkitään siis Kule ja Stevens. Ja kanadalaisyritykset jatkuvat. Tällä kertaa siinä jälleen Anderson mukana syöttäjänä kuitenkin. Mutta aivan ei saanut Brian Brock työnnettyä kiekkoa tuonne Tretjakin selän taakse. Niin tuo tilanne tuohon Kanadan maaliin lähti siitä, että Kasatonov nappasi kiekon Tretjakin hanskasta. Tretjak oli painamassa kiekkoa jäähän ja ottamassa siitä pelikatkoa, mutta Kasatonov sen otti siitä ja sitten hän menetti kiekon vastustajalle ja kanadalaiset käyttivät sitten tilanteen taidokkaasti hyväkseen. .6.29 otteluaikaa jäljellä. Neuvostoliitto johtaa 6-2. Tämä päivä on kanadalaisjoukkueessa ollut Toronto Maple Leafsia edustavan John Andersonin, joka on tehnyt kanadalaisten molemmat maalit. Maltsevin maailmanmestaruuksien määrä lähenee kanssa kyllä 10, mutta soisipa hänelle näissä kisoissa vielä tässä päätösottelussa jopa maalinkin. Näin hän voisi olla tyytyväinen oman pelaajauransa päättymiseen kansainvälisellä tasolla, sillä näin uskon hänen kohdallaan käyvän. Maltsevillahan on ikää jo 34 vuotta. Pelimies hän on siinä vielä missä moni muukin, mutta vauhti alkaa olla jo hiukan hitaampaa. Sidler. Verbuchin. Ja siinä Juhola katsoi, että kiekko suljettiin käteen, näin hän pisti pelikatkon. Tuollaisessa tapauksessa, jos tulkittaisiin sääntökirjaa hyvin kirjaimellisesti, niin olisi oikeastaan pitänyt antaa 2 minuutin rangaistus pelin viivyttämisestä, mutta tämä jääkiekko on siitä hiukan metkapeli. Katsotaan tämä Fetisovin hyökkäys ja hän päästää sen maaliin. Komeasti Fetisov kiersi siinä kanadalaispuolustajan ja leveä virne kasvoillaan. Hän nyt rullaa sinne Tretjakin luo. Noin, onneksi olkoon. 14.38. Kolmatta erää pelattu, kun ottelun Neuvostoliiton 7. maali ja ottelun 9. maali näkee päivänvalon. Syöttäjäksi tuohon merkitään Sluktov. Niin, tämä jääkiekko on siitä erikoinen peli, että vaikka tässä on olemassa sääntökirja ja säännöt, niin kuitenkaan näitä sääntöjä ei aivan kirjaimellisesti noudateta, vaan siinä tuomarin osalle lankeaa tuollainen melkoinen soveltamistehtävä. Ja tuo soveltamistehtävä sitten juuri erottaa jyvätakanoista. Hyvät tuomarit siitä selviytyvät, huonot eivät. Ja on tässä toinenkin kummallisuus, ja se on se, että silloin kun tuomari puhaltaa pelin poikki, niin jääkiekkoilussa se ei merkitse sitä, että peli välittömästi loppuisi, vaan usein vasta silloin nuo keskinäiset nahistelut ja kahinat alkavat. Monessa muussa joukkuepelissä niistä tempuista ajettaisiin kentältä ulos, mutta
Tämä on tällainen vakiintunut käytäntö tässä jääkiekkoilussa ja siitä ja siihen nämä tämän lajin harrastajat ovat sopeutuneet. No niin, siinä on 5 maalin johto Neuvostoliitolle, kun otteluaikaa on jäljellä 4 minuuttia ja 30 sekuntia juuri tällä hetkellä. Ja Neuvostoliitto kaunistelee nyt vain näitä ottelun loppunumeroita. Maailmanmestaruus on sille ratkennut. Siinä Helmut Balderis tiukalla ilmeellä vielä vaihtaa mielipiteitä siellä pelaaja-aitiossa, mutta tyytyväinen hänkin varmasti on. Jursinov siinä kuvan alareunassa. Hänelle ja Tihonoville tämä maailmanmestaruus, joka tänään tulee, on 5. Brian Propp. Sittler. Ja niin kuin näemme, Kanada painaa sinnikkäästi taistellen loppuun saakka. Kapustin ja nyt tässä Balderis sitten tosi toimessa hukkaa kuitenkin kiekon. Balderishan edustaa Riikan Dynamoa. Hän oli välillä Moskovassa pelaamassa, mutta ei viihtynyt tuon suurkaupungin ilmapiirissä ja palasi sinne synnyiseudulleen. Ja nämä epäurheilijamaiset välähdykset tulevat sitten tuolta katsomosta. Mihail Vasiljev. Dion ja hänellä vastassaan aloituksessa Bikov, Babgeini, Fetisov, Kasatonov. Sitten Vasiljev taistelee Haaksbergin kanssa kiekosta, sai sen annetuksi Kasatonoville, joka siirsi Maltseville. Fetisov, Mihail Vasiljev. Ja tulee, ketterästi. Ja jäähykin sieltä jälleen tulee. Vasiljev taklattiin sääntöjen vastaisesti siinä. 2 minuutin rangaistus Jack Halvordille. Ja Juhola näyttää syyksi uitominen. Siellä Vasiljev autetaan nyt jäältä pois. Toivottavasti tuossa ei nyt kuitenkaan mitään vakavampaa tapahtunut. Halvord on jo toisen kerran tässä 3. erässä rangaistujen penkillä. Tässä näemme tuon tilanteen. Tuo kuva kyllä kertoi, että siinä tuo äskeinen iskijä oli Craig Haaksberg, mutta jäähypenkille tuli tosiaan Halvord, joten tuo hidastus ei näyttänyt sitä viimeistä teilausta, jonka Juhola sitten vasta vihelsi. Hän päästi tuon Haaksbergin lyönnin läpi, mutta otti sitten seuraavan. Ja nyt siis Neuvostoliitto pelaa 5-4 vastaan. Ja siellä taisi käydä niin, että kameramies sai kiekon päähänsä. Vaikka hän on kypärällä suojautunut, niin polvilleenhan poika siellä pamahti. Ja tyytyväisenä nyt sitten kuitenkin näyttää, että kisamuisto on saatu. Pienet venytykset. Peli on kuitenkin taas jo käynnissä. Ja Neuvostoliitolla tätä ylivoimatilannetta pelaamassa Kasatonov, jolla kiekko, toisena puolustajana Fetisov ja sitten hyökkääjinä hyörimässä Skvortsov, Sluktov ja Irek Kimajev, joka juuri sai kiekon. Kimajev. Hänet Reinhardt vyöryttää tuohon reunukselle.
ja peli poikki. Jääpussia siellä tarvitsee Mihail Vasiljev. Pelaaja-aitiossa. Ja näin Neuvostoliitto vaihtaa näitä kenttämiehiään. Larionov, Krutov, Makarov siinä. Ja puolustuksessa jatkavat Fetisov ja Kasatonov. Engblom. Kasatonov. Larionov. Krutov. Kasatonov. Fetisov. Ja ottelun 2 viimeistä minuuttia ovat käynnistyneet. Rangaistusta Howardilla vielä 42 sekuntia. Krutov. Hyvä siirto Fetisoville. Fetisov imi tyhjän pois. Kasatonov. Rajamrov peittää mainiosti, samoin Bob Gainey. Kasatonov. Fetisov. Jälleen tyhjä pois, mutta Bob Gainey peittää mainiosti. Kasatonov laukoo hiukan takakulman ohi. Fetisov. Gainey peittää. Makarov. Makarov. Löytää Krutovin. Ja Krutov tekee maalin. 8-2. 18:45, kolmatta erää pelattu, kun Krutov Makarovin syötöstä tekee tämän Neuvostoliiton 8. maalin. Tässä ottelussahan näitä maaleja on tullut oikein reippaasti ja Krutovin nimiinkin niistä merkitään 2. Makarov on antanut 2 maaliin johtanutta syöttöä ja tehnyt itse 1, joten hän tulee täällä pistepörssin voittamaan. Makarov on tehnyt tähän mennessä 9 maalia ja 9 syöttöä, eli 18 tehopistettä tälle pistepörssin voittajalle tähän mennessä, kun viimeinen minuutti tästä ottelusta jo käynnissä. Ja aivan vastaavissa lukemissa ollaan kuin alkusarjassakin. Sen ottelunhan Neuvostoliitto voitti Kanadaa vastaan juuri maalein 8-2 eli 6 maalilla. Lisää voi kuitenkin vielä tulla, vaikka tässä nyt jo vähän temppuillaan. 25 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Pahin maalinälkä on tyydytetty Neuvostoliiton joukkueelta. Balderis. Ja hän jättää Starikoville. Aikaa kulutetaan 5 sekuntia. Ja tavoistaan poiketen yleisöön. Nyt noita sekunteja lasketaan. Aloitti laskemisen aivan vasta viime hetkellä. Neuvostoliitto voittaa tämän ottelun maalein 8-2. Neuvostoliitto ottaa 19 maailmanmestaruutensa. Juhlittavana siellä maalivahti, näiden kisojen paras maalivahti, 31-vuotias Vladislav Kresjak, jolle maailmanmestaruus oli jo 10. Ja siellä sitten Viktor Tihonov syleilyssä. Hän on 5. kerran yhdessä Jursinovin kanssa luottanut joukkueensa maailmanmestaruuteen. Kunnioitettava saavutus kaiken kaikkiaan. Ja siinä etualalla Jursinov antoi maiskahtavan suukon Kresjakille. Siegerehrung, Victory Ceremony. Weltmeister 1983, die Mannschaft der Sowjetunion. World Champion 1983, the team of Soviet Union. Die Weltmeisterschaftstrophäe und die Medaillen werden überreicht
vom Präsidenten des Internationalen Eishockeyverbandes, Herrn Günther Näin Sapetski, kansainvälisen jääkiekkoliiton puheenjohtaja Günther Sapetski antoi maailmanmestaruusveistoksen Neuvostoliiton joukkueen kapteenin Vjačeslav Fetisovin käteen. Neuvostoliittohan voitti täällä jo myöskin Euroopan mestaruuden. Tuo Euroopan mestaruushan ratkesi tuon alkusarjan perusteella. Ja tässä sitten täällä olevat joukkueet ovat ryhmittyneet näihin loppuseremonioihin. Suomen joukkuehan on jo matkustanut kotiin, mutta täällä palkitaan myöskin kunkin maan 3 parasta pelaajaa. Ja Suomen joukkueesta palkitaan Kari Takko, Petri Skriko ja sitten Pertti Lehtonen. Että jos pojat sattuvat tätä lähetystä seuraamaan, mikseivät sattuisi, niin heille tämä tieto annettakoon. Ja siinä sitten Černík Tšekkoslovakian joukkueesta. Tšekkoslovakiahan ottaa täällä hopeaa. Weltmeisterschaft 1983, dritter Platz, die Mannschaft von Kanada. Ja sitten Kanadan joukkueen kapteeni Marcel Dion tulee hakemaan pronssisen mitalin kaulaansa. Ja tässä loppujuhlallisuuksissa varmasti teillä riittää vielä mukavaa katseltavaa. Minä alan vähitellen lopetella omaa osuuttani tämänvuotisista jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailuista. Ensi vuonnahan sitten kilpaillaan olympiajäillä Sarajevossa vuoden 1985. Jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailut pelataan keväisessä Prahassa ja vuonna 1986 kisat on myönnetty Neuvostoliitolle. Neuvostoliitto on ilmoittanut pelipaikkakunniksi Moskovan ja Leningradin. Selostuksen osalta jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailut vuodelta 1983 täältä Saksan liittotasavallasta Münchenistä päättyvät tähän, mutta juhlivaa riemua vielä saatte tältä maailmanmestaruusjäältä seurata. Černík, Lala, Kalupa. Kanada, Wemsley, Sitter, Engblom. Schweden, Lindberg, Andersson, Näslund. Bundesrepublik Deutschland, Weishaupt, Kreis, Kühnackel. Finland, Tako, Lehtonen, Skriko. Deutsche Demokratische Republik, Bielke, Roland Peters, Simon. Italien, Tomassoni, Priondolo, Meyer.